No se olisi heippa rakkaat katsojat ja pitkästä aikaa taas jotain videon tynkää. Juu, sano se olisi tämmöstä hyvää juhannuspäivää kaikille teille sinne ruutujen toiselle puolelle, vaikka mä vähän kylpäilen, että ette te siellä juhannuspäivänä on missään YouTubessa katsomassa mitään videoita, mutta sitten kun olette sinne taas palannut, niin saattehan te tämän videon jossain vaiheessa kuitenkin. Kyllä, juhannusaatto oli ja meni sitten tuossa noin ihan sivussa. Ja kuten huomaatte, niin tälleen juhannuspäivänä on olemassa henkilöitä, joilla ei ole minkäänlaisia olotiloja. On toisaalta ihan kiva, että sitten niitä olotiloja ei ole, mutta se on vähän, että kun ei voinut tänä juhannuksena ottaa tilkkaakaan viinaa, niin sitten täytyy lähteä juhannuspippaloista keskiyöllä pois kuin tuhkimo tanssiaisista. Aika tuhkimo kyllä, kuten näette, mutta kuitenkin ei ole lasikenkiä eikä mitään muutakaan sellaista. Kun en jaksanut katsella sitten kännissä olevia kollegoita, niin lähdin sitten himaan sieltä ja tulin nukkumaan sen omaan punkkaan. Oli aika viileä toi iltakin siinä ja olin aivan umpi jäässä, kun ulkona oli vissiin semmoinen 10 astetta lämmintä. Jo silloin päivälläkin, niin saatiin sitten silloin yöllä, että muut ei kyllä sitä huomannut, että niillä oli ihan lämmin siinä, mutta se varmaan johtui juodun viinan määrästä. Tämä voi vaikuttaa vähän nyt tämmöiseltä niin kuin katkeralta, koska tai kuulostaa katkeralta ja kyllä se varmaan vähän sitä onkin, kun oishan se nyt varmaan paljon kivempi ollut sitten olla siinä niin kuin muiden kanssa mukana juhlimassa, vaikka se sitten vissiin 6 aamulla oli siinä mennytkin, kun mä tossa ihmettelin koko aamupäivä, että miksi mä en saa mitään yhteyttä keneekään sinne ja että onko siellä tehty joku vitositsen murha, mutta tossa nyt sitten kun sain yhteyden tai sitten sieltä yksi niin sanotusti soitti, niin se sitten oli vieläkin tossa 2 aikaan päivällä päissään kuin käki. Ehkä niillä on sitten vaan puhelimet ollut kiinni siellä ja kukaan ei ollutkaan itsensä murhannut eikä ketään toistakaan. Ja ei ne ollut tippunut mistään rappusista tai mitään muutakaan. Ja hukkuahan ne ei edes voinut, kun ei ole mitään rantaa missään lähistöllä. Luojan kiitos toisaalta sekin, että näin on, että ei tavaru mitään kauheita onnettomuuksia sitten. Joo, mutta tosiaan mulla oli niin vahvat noi antibiootit tossa ja on vieläkin, että ei pystynyt mitään ottamaan, kun niistä oli yksi semmonen, että sen kanssa ei saanut ottaa yhtään mitään. Niin noudatettiin se tätä kehoitusta, koska siitä olisi tullut seurauksia sitten. Mutta jos ensi vuonna, eihän sä tiedä, ollaanko hengissä ensi vuonna toki, kun kaikenlaisia sairauksia voi olla ja sitten voi olla sitä, että jos kävelet väärään aikaan jonkun kadun ylitten, niin sitten joku ajaa sun ylittes, niin ethän sä sitten silloinkaan siinä tapauksessa enää ile ensi juhannuksena, mutta jos sattuu semmoinen tuuri käymään, että sitä vielä henki pihisee, niin voihan sitä sitten silloin ottaa sitä viinaa siinä missä toisekin ja näin. Ja onhan tässä näitä viikonloppuja ja jouluja ja itsenäisyyspäiviä sun muitakin, ettei se nyt tarvi mikään Jussikaan olla. Ja kun ottaa nyt huomioon, että tuo ulkona on tosi niin kuin tämmöinen erittäin hyvä juhannussää, niin ei se kauheasti inspiroidukaan sitten kyllä, että kun ei viitti edes mennä ulos. Nytkin kävin tuossa äskettäin niin työntämässä käpälän ulos ovesta ja totesin, että siellä on aika helvetin kylmä. Aamulla satoi vettä silleen sopivasti ja tällä hetkellä ei sada, mutta siellä on kuitenkin semmoinen tuuli. Tuulee kivasti ja ei siellä varmaan lämpöasteitakaan hirveän paljon ole. Niin vietä siinä nyt sitten mitään juhannusta pihalla ja grillaa makkaraa ja sitten semmoista. Juo kylmää kaljaa, kun muutenkin on kylmä, niin ei paljon innosta sitten, joo. Mut. Tämmöistä on. Suomen kesä on tämmöinen vähän luminen ja lyhyt. Lyhyt. Ehkä pitäisi asua varmaan jossain tosiaan Kanarialla, kun siellä olisi lämmintä sitten niin kuin lähestulkoon vuoden ympäri. Ja ei tulisi ehkä sitä luntakaan ihan yhtä lailla tälleen kesäisin kuin täällä tulee.
Mutta me eihän sille mitään voi. Se on vaan tällaista, kun ollaan synnytty Suomeen, niin sitten pitää tottua siihen, että on vähän viiletä kesälläkin. Mutta nyt kun ollaan todettu tosiaan, että kukaan ei ole kuollut missään ja muuta tällaista, ja kaikki on päättynyt hyvin juhannuksen suhteen, on kohta siellä alkamassa uuteen nousukiitoon, niin varmaan täytyy lähteä kanssa itse käymään vähän katsomassa siellä. Jos nyt sitten vaikka ensi yöksi jäisi, tosin ne on edelleenkin juovuksissa ensi yönäkin, että siinä mielessä niin se on ihan sama, että onko sitä ensi yönkin sitten tällä himas vai onko se siellä, kun ei sitten kuitenkaan itse pysty osallistumaan millään tavalla tuohon toimintaan. Aika surullista ja katkeraa, mutta ei voi mitään. Kyllä, täytyisi teille jossain kohtaa tehdä nuo kaikki videot, mitkä on jäänyt ikään kuin editoimatta. Niin kuin vaikka viime viikonlopun Saab-tapahtuma, missä tuo käytyy siellä ajolenkki Nuuksiosta Tanmisaareen. Ei sieltä nyt hirveästi sitä videomateriaalia ole, kun se koko tarkkaavaisuus meni siihen, että piti kytätä ympäristöä, kun mä ajettiin sellaista fotoralliin, missä piti katella maisemia ja pongata sieltä kohteita, niin ei pystynyt kauheasti kuvailemaan mitään, mutta se, mitä nyt pysty kuvailemaan ja tuli kuvailtua, niin olisihan sitä tuolla editoitavaksi. Mutta se täytyy tosiaan pätkiä ja palotella, leikata, liimata teille, koska ei sitä viitit tuollaisena palasina laittaa ja täytyy poistella sitten sieltä henkilöitä, jotka eivät halua olla missään tekemisessä internetin ihmeellisen maailman kanssa. Mut kun jaksaisi ja saisi vain aikaiseksi, niin kyllä mä sen sieltä sitten teille laitan tulemaan. Mutta mä nyt meen tästä pistää tämän videon liikkeelle ja harkitsen, että jos jaksas vaikka nousta tästä, ota vuoteesi ja käy systeemi ja lähtee sitten vaikka ajelee irmakkeella sinne mökille ja sillä lailla. Niin sitten katsotaan, mikä on meininki tänään. Meininkiä on aina. Ettei oikeastaan mitään muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.